No niin, nyt olen kotipihassa lähdössä neuleseikkailulle Uuttöön ja matka kestää noin 3 tuntia autolla sinne sinne Lauttarantaan, niin katsotaan. Sen jälkeen vielä sitten lauttamatka 4-5 tuntia sinne Uuttööhön. Mutta nyt lähden ja minua jännittää ihan hirveästi, että löydänkö perille, vaikka navigaattori onkin. Mutta toivottakaa tsemppiä. Nähdään kohta. No niin, nyt mä oon Nauvossa. Eli äsken mentiin lossilla. Lossilla sitten tultiin tänne puolelle ja matka meni ihan hyvin. Tässä on sadellut lunta aina välillä ja tuossa osa neuleporukasta olikin samassa lossissa ja mulla olisi nyt vielä niinku tunti tässä aikaa, et ei tästä aja kuin vartti enää siihen satamaan, mistä lähtee sitten lautta, mutta täytyisi vähän miettiä, että mitä teen. Nyt on pissahätä, eli vessa täytyisi löytää. Tässä kylällä on niinku joku pikku sale ja sitten joku bensa-asema ja joku kahvila, niin mä mietin, että löydänkö jostain näistä paikoista veskin. Wish me luck. Tervetuloa katsomaan ihanan villaista neulepodcastia. Mä oon Laura ja tosiaan jos olet uusi katsoja, niin tervetuloa. Olet lämpimästi tervetullut joukkoomme ja jos olet vanha katsoja, niin ihanaa kun olet taas täällä. Kuten tuosta alusta näitte varmaan, niin oli pieni pätkä tuolta Uuttöön reissulta. Eli kävin viime viikonloppuna neuleseikkailulla Uuttöön saaressa. Ja olen kuvannut siitä pieniä pätkiä, joita varmaan ripottelen tähän podcastin lomaan. Ne on hyvin lyhyitä pätkiä, mutta pieniä maistiaisia vähän sieltä reissulta, niin että ihmettele, että yhtäkkiä pomppaa jonnekin ihan muualle. Niin sellaisen yritän tässä nyt tehdä. Mä oon kuvannut viimeksi kuukausi sitten, lokakuun alussa, ja on ihan nyt tönkköä tämä puhuminen. Jos ihmettelette mun lookia, mä otin nyt silmälasit pois ja harjoittelin taas piilareita ja muuta tämmöstä, että mulla on valmistujaisjuhlat tulossa nyt tämän kuun loppupuolella, niin saa onnitella, joo. Niin harjoittelen nyt vähän, että minkälaisen lookin minä sitten laitan. Kuten äänestä kuuluu, niin vähän on kipeänä taas oltu itse asiassa koko lokakuu. Ja poskiontelon tulehduskin. Mulla on ollut semmoista pitkittynyttä yskää. Itse asiassa juhannuksesta asti. Niin siihen on nyt toinen antibioottikuuri menossa. Että kävin pari viikkoa sitten röntgenissä ja siellä näkyy edelleen sinuiitti, niin nyt on sitten toinen antibioottikuuri menossa ja toivottavasti auttaisi nyt, että saisi yskän ja muun ohi. Voi tässä tietysti olla nyt samaan aikaan muitakin ihan virusflunssia. Mutta olisi kiva päästä vähän liikkumaan, että ei ole niin kuin kuntoa ollut muuta kuin peruskävelylenkkiä koiran kanssa tehdä, niin se on vähän ärsyttävää ollut. Mutta ne niistä jorinoista. Nyt on kuulkaa niin paljon kerrottavaa teille, että minä en edes tiedä mistä aloittaa. Otan siis kahvihörpyn. Ja nyt olemme taas täällä meidän makuuhuoneessamme ja on lisävalot käytössä, että toivottavasti kuvanlaatu on riittävän hyvä. Sitten minulla on taas minun vihkoni täällä, muistiinpanot. Ja mä suunnittelin tämän jakson silleen muutama päivä sitten.
Ja olin laittanut, niin kuin, että valmistuneet, keskeneräiset ja näin. Mutta sitten mä yllätin itteni ja teinkin 2 näistä keskeneräisistä valmiiksi. Niin mä oon joutunut niin kuin vähän muuttaa näitä muistiinpanoja, koska ne ei ollutkaan enää keskeneräisiä, vaan valmistuneita. Mutta laitan tähän vielä videopätkän siitä hetket huivista, johon laitoin viime jakson jälkeen vielä muistaakseni ne pampulat ja blokkasin. Ja tosiaan annoin sen jo silloin kuukausi sitten siskolleni ja vaikka olin neulonut sen ajoissa, niin blokkaamiseen meni aikaa. Mä tilasin Titityyltä ne semmoset blokkauskammat ja matot, että mä aikaisemmin vaan nuppineuloilla ja jumppamatolla blokannut. Se ei ole ihan niin tehokas tapa mun mielestä. Niin tai ei tule niin nättiä, niin tilasin ne ja sillä onnistui ihan hyvin, mutta mulla ei riittänyt ne kammat ja muut siihen koko huiviin, niin mä jouduin niin kuin vähän 2 osassa blokkaamaan, että mä vielä sit uudestaan kastelin ja sitten sen toisen reunan tavallaan. Mutta tämmönen siitä tuli ihan kiva, mä tykkäsin ja tosiaan annoin siskolle ja hän on sitä jo käyttänyt ja sopii hänelle tosi hyvin. Niin on ihan tyytyväinen siihen huiviin. Joo. Sitten mulla on tällainen zigzag-peitto vauvalle. Tää on Novitan ohje mukailtuna. Eräs tämmönen virtuaalinen neuleystäväni tuolta Instagramista, ja taitahan olla minun niinku täällä seuraajakin täällä YouTuben puolella, niin häneltä sitten, hän oli tehnyt tällaisen samanlaisen, elikkä 7 veikan ja muun vastaavan paksusten jämistä oli tehnyt. Ja kun oikeasti tää tehdään mun mielestä 2-kertaisesta isoveljestä, niin nyt tehtiin 1-kertaisesta 7 veikasta. Niin häneltä sitten sain tämän vinkin ja vähän kyselinkin, että miten hän oli tämän tehnyt. Ja tosiaan painoa 236 grammaa 4,5 puikoilla. Ja tämmöinen siitä tuli. Aika iso vauvanpeitto. Tässä on niin kuin, nämä on tällaisia 7 veikan jämiä, mitä multa löytyi. Keltaista, sinistä, vihreätä ja mustaa. Ja tää vihreä on sitä mun kasvivärjäämää lankaa. Tästä tuli ihan kiva. Ei ole siis yhtään minun värinen, mutta eihän tää minulle olekaan tulossa. Tää on tulossa minun siskoni, tai siis tämä menee minun siskoni vauvalle, eli kummipojalleni, joka on nyt jo kylläkin kuukauden ikäinen, ja mun piti antaa tää. Mä menin häntä kattoo heti, kun hän oli syntynyt, ja tää oli silloin jo melkein valmis. Hän syntyi vähän niinku ennen laskettua, niin mä olin sitten vähän ehkä hidas. Piti mennä sitten samalla viikolla katsoa uudestaan, mutta me ollaan siitä lähtien oikeastaan oltu kipeänä, aina joku meidän perheestä, tai lähinnä minä, niin ei ole viittinyt mennä niin kuin, tiedätkö, flunssasena vauvaa tapaamaan, niin tää on nyt jäänyt antamatta, mutta annan tämän kyllä heti, kun nähdään. Varmaan nyt viikonloppuna. Tämän näköinen nurjalta puolelta, ihan nätti täältäkin. Ja
hirveästi oli lankoja pääteltävänä, koska tässä on niin monta raitaa. Mä tein se Anne-Maria, jota mä seuraan Instassa ja hän seuraa minua täällä, niin hän teki mun mielestä niin paksumpia raitoja. Tuli enemmän kerroksia. Mulla on 8 kerroksen raitaa. Niin oli kyllä paljon lankoja pääteltävänä, mutta tää oli oikein kiva jämälankatyö ja yli 200 grammaa sain sitten lankaa tähän tuhottua. Tästä tulee kiva vaunupeitto tai joku köllöttely sohvalla kääriytymis tai pulkkaan sitten saa, kun on vähän isompi. Ja täällä on ihan hyvin mittaa. En ole mitannut, mutta ei kyllä pysty näyttämään nyt tätä koko kokoa, mutta aika pitkä tästä tuli ja blokkasin tän. En osaa sanoa kasvoko tää yhtään blokkauksesta. Voi olla, että vähän, koska tää on aina oikein neuletta. Ja oli silleen helppo tehdä niin kuin sosiaalisissa tilanteissakin tätä, koska toi kuvio on niin kuin aika helppo. Mutta semmonen työ. Sitten otetaan taas kahvitauko. Ota sinäkin. Oi. Yksi neule puuttuu kokonaan tästä. Hetki. Kaksi neuletta puuttuu. Miten mä oon nyt lähtenyt tälle ihan soitelle sotaa? Siis mulla oli muistiinpanot ja kaikki valmiina, mutta en ollut muistanut koota sitten kuitenkaan, kun mun piti kuvata jo eilen. Mutta mä oon eilen ollut vielä vähän väsynyt, niin kuvasin sitten vasta tänään. Minä olen tehnyt alasuk-neuleen. Tämä on Linka Neumannin alasuk. Tämmönen hyvin suosittu neuleohje. Varmaan aika suuri osa varmaan on nähnyt tämän ohjeen tai mallin ja moni varmaan neulonkin sen. Tää tehdään siis Alafoslopista ja 685 grammaa meni mulla lankaa. Elikkä mulla jäi ainakin 2 väriä jäi molempia ihan kokonaiset korkkaamattomat kerät yli. Ja sitten näitä kaikkia värejä jäi yli. Eli oli vähän reilusti mitoitettu tämä ohje. Sitten 4,5 millin puikot oli kaikissa resoreissa. 6 millin puikot oli tässä sileällä osuudella ja 6,5 millin puikot oli kirjoneuleessa. Tää oli työläs tehdä, koska se tehtiin alhaalta ylös. Ja siinä kohtaa, kun sä oot täällä kaarrokkeessa, niin täällä on niinku metri jo neulottu helmaa. Plus siinä on hihat jo kiinni. Niin tosi työläs. Ja modifikaationa tein sillä tavalla, että tein tästä kauluksesta lyhyemmän. Tästä olisi pitänyt tehdä vähän pidempi, mutta mä en tykkää, tai musta tuntuu, että mulla ei ole kauhean pitkä kaula, niin mä en jotenkin se ahistaessa tulee liian ylös, niin tein lyhyemmän. Ja olen silleen tykännyt tästä. On ollut jo käytössä, ihan tuolla lenkillä ja retkellä perheen kanssa. Ja sitten mulla oli tää siellä Uutteellä mukana, että
Oli siis todella kylmä merisää. Ihan semmonen myrskyinen lokakuun loppuinen sää. Ja itse asiassa saarelaiset sanoo, että on nyt tavallista kylmempi täällä, että koska tuuli pohjoisesta. Yleensä tuuli jostain muualta. Mutta idästä tai pohjoisesta kuulemma kun tuulee, niin tulee kylmä. Niin oli poikkeuksellisen kylmä tuuli. Mulla oli merinokerrasto ja tämä menomatkalla, niin kuin autossa ja siinä pysähdellessä ja muuta. Ja lautalla. Niin tää oli oikein hyvä. Mut sitten meillä oli semmonen saarikierros, niin, joka kesti yli 2 tuntia, 2,5 tuntia oltiin ulkona. Niin silloin mulla oli vielä se merinokerraston päällä tuulitakki ja sit oli tää. Mutta tuli kylmä. Olisi pitänyt olla siellä vielä joku villapaita alla. Mutta tää on siis tarkoitettu ihan ulkoiluneuleeksi. Ajattelin ihan talvella kokeilla. Esim. Hiihdellessä voisi olla hyvä. Koska siis mä luulen, että tää on pakkasellakin lämmin, jos ei ole sellainen raaka tuuli. Ja sitten sunnuntaina oli aurinkoinen päivä, niin mulla oli pelkkä merinakerrasto taas ja tämä, niin oli taas oikein hyvä ja melkein lämmin. Melkein lämminkin tuli siinä, että oikein kiva neule. Tästä vaan mun mielestä irtoaa kauhean paljon tätä, tai ainakin aluksi tuntui irtoavan. Tää on tämmönen aika pörheä lanka. Mä en ole koskaan tehnyt alafoslopista, mä oon tehnyt 1 kerran LED-lopista. Mutta samaa tavaraahan ne on tavaa paksumpi. Mutta tosi kaunis tuli tästä kaarrokkeesta. Ja tietenkin minun lempiväreilläni. Tämmönen. Mun Instagramista löytyy myös 1 kuva, missä mulla on tää päällä. Jos haluaa käydä kattoo. Eli Instagram on @ihanavillaista, niin sieltä löytyy. Tuli aika pitkät hihat. Ja mulla tää kaarroke niinku, mä en tiedä tuleeko se kaikilla, mutta se tulee niinku silleen aika alas. Varmaan se kaikilla tulee. Mä neuloin SK:n, koska, tai no, tää oli se pienin koko mikä oli. Ja tuli sellainen just reilu, että sinne mahtuu alle kaikenlaista takkia. Ja muita toisia villapaitoja. Ja tästä tuli just sen verran pitkä, että peittää pepun. Tässä kun aloitettiin ja tehtiin Helman kirjoneuletta, niin mä tein sen 6 puikoilla. Siinä oli ohjeena silleen, että 6 puikoilla kaikki, paitsi jos teet tiukkaa kirjoneuletta, niin ota 6,5. Mä en muista mitä mä sit päättelin, että se on jotenkin tiukkaa. Katoinko mä sit, vertasiks mä sitten, kun mä olin tässä. Mä laskin se tiheyden, niin mä huomasin, että tää oli ehkä tiukempi. Ja sitten tämän jälkeen vaihdoin niin, että täällä sitten tein 6,5 millin puikolle. Tää on tehty vielä 6. Sitten mä pikkasen blokatessa yritin venyttää, niin, mutta ei sitä minun mielestä huomaa, että se on niinku jotenkin tiukempi. Eipä juuri. Ja kuvio oli ihan ok taso, siis ei ollut kovin vaikea, mutta muutamassa kohdassa tehdään 3 värillä samaan aikaan. Ei se nyt, ei ole sellainen ehkä telkkarin kattomisneule, mutta ei nyt vaikeimmastakaan päästä, että vaikka, no jo, en nyt ehkä ihan aloittelijalle suosittele, mutta jos on edes vähän jo tehnyt, niin pystyy ihan hyvin tekemään tämmöisen. No miksei aloittelijakin, varsinkin jos on apua saatavilla jossain niin ongelmien tullessa pintaan. Mutta semmonen oli se. Painava kuin mikä, enkä oikein tiedä missä mä säilytän noin painavaa neuletta, että vie tilan kaapista, että pitääkö se tunkea johonkin, niinku, tai pitääkö sitä säilyttää ulkovaatteiden kanssa vai missä. Joo. Sitten oli tää mun telkkarineule. Eli
nämä, mitkä nimesin Muista kesä 23 sukiksi. Ja nämä on nyt ollut jo käytössä vähän. Täällä on koirankarvoja. Elikkä aloitettu kärjestä. Magic Cast On aloituksella. Ja käytin sitä metodia, minkä löysin jostain, että, niin kuin, että puolet silmukoista luodaan ja sitten sen jälkeen niin kuin lisätään. Niin, koska tää on siis Jalovillan oinas, on lankana. Ja tosiaan tää on se lanka, minkä minun poikani osti minulle. Tämä on tämmöstä iloisen kirjavaa. Vähän pastellisia sävyjä. Niin, koska tää on semmoista aika ehkä sportvahvusta, tai 270 metriä 100 grammalla, niin ajattelin, että mulla on mun mielestä ollut joku 56, no ei ihan itse asiassa 56, 54 silmukkaa mulla on ollut yleensä se niin kuin nallevahvuisissa sukissa. Mutta laitoin nyt 26 silmukkaa alkuun ja lisäysten jälkeen, lisäysten jälkeen mulla oli 54. Vai 56? Eikö 54? No. 54 mä oon sit saanut. Paljon mulla on ollut alussa. No 54 silmukkaa mulla on siis joka tapauksessa ollut lopussa. Mutta sit näistä tuli liian isot. Ja koska tämähän on suomalaista villaa, tosi pömpseää, niin ei todellakaan ole sama silmukkamäärä sitten näissä kuin jossain nallessa. Niin sitten uudella yrityksillä tein niin, että oli 24 silmukkaa alkuun ja lisäysten jälkeen sitten 48 silmukkaa. Ja tosiaan 3 millin puikoilla tein ja 59 grammaa painaa nämä. Että jäi kyllä... ei mulla olekaan sitä kerää tässä, mutta jäi tosi paljon yli. Ainakin lapselle sais sukat vielä. Ja mä tein telkkarineuleena silleen, että 2 sukkaa yhtä aikaa ja tosiaan varpaasta varteen. Ja se ei ollut hyvä idea, että mulla oli yksi kerä ja otin molemmista päistä sen. Sehän meni solmuun koko ajan, niin jatkossa kun teen 2 sukkaa samaan aikaan, niin otan molemmille omat kerät. Ja näytän, että näyttää jalassa. Tää on mun makuuni ehkä vähän löysä silti. Että ehkä jatkossa, jos teen oinaasta itselleni, niin voisi olla vieläkin vähemmän silmukoita. Mutta sehän on hyvä vaan. Valmistuupa nopeammin. Eiks vaan? Joo. Ja näitä tosiaan tein telkkarineuleena, niin silleen verkkaseen tahtiin valmistui, kun me ei kauheasti katsota telkkaria miehen kanssa, että vaan lähinnä viikonloppuisin iltaisin. Tosi kova tuuli, meinaa lähteä puhelin kädestä. Mutta ne ovat nyt valmiit ja ne on oikein lämpimät. Suomalaista villaa. Ja en tiedä huomasitteko äsken kun näytin näitä, mutta toisesta tuli selvästi tummempi, että sitä väriä oli enemmän. Ja toisesta tuli vaaleampi, kun toinen oli otettu kerran sisältä ja toinen ulkoota. En muista nyt kumpi, olisiko kerran sisältä se vaaleampi sukka. Sitten
juuri äsken tässä ennen kuvaamista niin valmistui jaskapipo. Tämä on märkä. Minä kylvetin sen juuri. Tämä on Johanna Ylistön ohje. Ja tämä on minun 4. jaskapiponi. Tämä on 3. mun miehelle ja 1 on tehnyt isälle. Ja tämä lanka on Tukuvulfingeringiä. Muistaakseni sävyssä repo. Tää on nyt märkä, että se ehkä vähän tummentaa tätä sävyä, mutta tämä on siis kanssa suomalaista villaa ja ihan erilainen neuletuntuma kuin jossain merinossa. Mä oon tehnyt ne aikaisemmat pipot merinosta tai jostain alpakasta. Niin tää on semmonen paljon karheampi, villaisamman tuntunen. Ja jännä nähdä, tää pinta, mä kuullut, että tää pinta tosiaan tälleen vähän pörhistyy kastelun jälkeen, niin jännä nähdä millainen tästä tulee, kun tää kuivuu. Ja 2,5 millin puikoilla 44 grammaa meni ja tää on kakkoskoko. Mä oon yleensä tehnyt miehelle tästä sen 3. koon, mutta nyt olin kaukaa viisas, koska suomalaista villaa, niin valitsin kokoa pienemmän, koska kyllähän merinosta nyt tulee paljon tiukempi ja pienempi kuin suomalaisesta villasta. Tästä tuli oikein hyvä kokonen. Mun mies tykkää pitää tätä silleen niin kuin, sillä tavalla, no ei ole nyt tasainen, mutta silleen, että se pipo on tossa niinku, ei mene yhtään korvan päälle. Niin oikein mitattiin sillä tavalla, että tää oli hänen päässään, mulla oli puikot siinä vieläkin. Ja ohjeen mukaan sitä olisi vielä tehty pidemmäksi. Mutta sitten mun mies siinä kohtaa kertoi, että minkä pituisen hän haluaa, ja me mallailtiin ja rullailtiin tää. Ja sitten mä laskin, että kun sanottiin, että kavennuksiin tulee vielä noin 4 senttiä pituutta lisää, niin laskettiin, että okei, tossa on päälaki. Mä laitoin mittanauhan hänen päällälle. Tässä on päälaki, siitä 4 senttiä, ja sitten mä laskin, että monta senttiä oli siihen pipon niin reunaan, mihin asti mä olin neulonut, niin sit se oli just kans 4 senttiä, niin sitten mä neuloin 4 senttiä, ja sit aloitin kavennukset, ja sillä tavalla tuli ihan hyvä, ei tarvinnut enää uudestaan sovitella. Ja tämähän on ihan hirveetä neulottavaa, kun pienellä langalla ja puikoilla kierrettyä joustinta koko matka. Mutta tämä on silti 4. jo, minkä olen tehnyt, että mun mies tykkää näistä niin paljon ja nämä istuu hänelle hyvin ja hän on aina toivoo uutta pipoa ja aina saa tehdä uuden ja hän käyttää näitä joka päivä. Niin sitten mä aloitin tämän joskus pari kuukautta sitten jo, niin hän on nyt kysellyt joka päivä, että no, joko se pipo on valmis, niin en kehannut enää pitkittää. Vaikka olin ajatellut tämän alun perin, että olisi isänpäivälahja, mutta ei, hän halusi tämän nyt aikaisemmin. Niin olkoon, saamansa pitää. Se. Mä oon unohtanut ihan kokonaan kuvata. Me tultiin äsken tänne hotellille ja toi lauttamatka meni hyvin. Oli vähän kuuma tuossa alasukissa neuloo. Mutta muuten oli hyvin. Oon just menossa nukkumaan. Mä just laitoin silmätipatkin. Jos joku ihmettelee. Mutta mun täytyy näyttää teille vielä mun ostokset. Tilasin Säie Woolilta lankaa. Ja pyysin, että Eija kakuttaa ne valmiiksi. Noin toiset. Tässä on nyt hämärää täällä huoneessa, niin en tiedä huomaatteko. Tää on Crispy Ginger Cream, merinosokkia. Ja tämmönen kivan joulusen sävyinen. Ja sit näistä. Aloitan huomenna teepaidan.
Mutta nyt hyvää yötä. Ja sitten viimeinen valmistunut työ. Tämän minä aloitin Utössä. Eli tämä The Brightest Tea, joka on Lily Kate Francesin suunnittelema, eli brittiläinen nuori suunnittelija. Ja tää on kokoa 1 ja tehty säijewoolin merinosoklangassa sävyssä Lavender Frost. Tähän meni 94 grammaa ja paidan tein 3,5 millin puikoilla ja resorit 3 millin puikoilla. Elikkä kuten näette, niin täällä on tämmöiset tai langankierrot. Täällä on joustin. Ja toisella puolella sama. Ja sitten tässä on tämmöiset, onko nämä istutetut hihat, mikä tämä hihamallin nimi on. Ja vene pääntie. Ja tämä hiha on tehty lyhennetyillä kerroksilla tai pidennetyillä kerroksilla. Ja tosiaan katsokaapas tätä sävyä. Lavender Frost. Tuun vähän lähemmäs. Mun mielestä aika kaunis. Eli säijewoolin lanka. Lähti lampaan talja. Säijewoolin lanka. Ja oli niin, että olin tekemässä lähteä tai pakkaamassa sinne neuleseikkailulle ja totesin, että mulla ei ole mitään semmoista helppoa neulettavaa, mitä voisi sosiaalisesti neuloa. Plus me neulesseikkailulaiset saatiin alennuskoodi säijewoolille, koska säijewoolin mikä se rouvan nimi on? Vietiin kokonaisen viikonlopun hänen kanssaan, nyt en muista nimeä. No, se tulee varmaan kohta, mutta säijewoolin rouva, niin hän sitten osallistui sinne mukaan ja saatiin alekoodi sitten lankoihin, niin minäpä ostin sitten. Näytän tossa vielä myöhemmin, että mitä muuta ostin, mutta tätä ostin ja ostin itse asiassa 2 vyyhtiä, koska siinä ohjeessa niin kuin olisi tarvinnut. Mutta eipä tarvinnut, mulla jäi 1 kokonainen vyyhti yli ja tästä käytetystäkin jäi näin paljon. Ja tosiaan saatiin nämä valmiiksi kerittynä kun pyydettiin, niin olipa ystävällistä, niin nämä tuotiin sinne Utöhön ja minä aloitin tämän paidan siellä. Ja tosiaan rakenne meni sillä tavalla, että aloitettiin pääntieltä, tehtiin niin kuin näitä lyhennettyjä, pidennettyjä kerroksia. Ja varmaan tänne asti. Ja sitten toisen takakappaleen poimittiin tästä ne silmukat ja siitä sama kohta. Ja sitten yhdistettiin täällä kainalossa ja sitten neulottiin niin kuin, suljettua neuletta. Ja tässä kohtaa alettiin kaventamaan. Ja jossain tuolla ei enää kavennettu, vaan tehtiin vaan noi lenkit. Ja tästä tuli tämmönen. Mä tein tämmösen. No ei tää nyt ihan kropattua, mutta napaan asti. Ja tosiaan ykköskoko. Siinä ohjeessa olisi ollut 3,25 mm puikot, mutta mulla ei ollut sen kokoisia, niin mä otin 3,5. Ois kyllä hyvin voinut tehdä niillä vähän pienemmillä, että tää kuuluisi olla sellainen tyköistuva ja niinhän tää onkin. Mutta täällä on vähän tällaista ylimääräistä kangasta. Ehkä ostan, varmaan teen vielä toisen, niin ehkä ostan sitä varten sitten. Ja varsinkin kun tämähän saattaa vähän lörpähtää käytössä, niin siksi olisi ehkä ollut hyvä, mutta on kyllä tosi tyytyväinen. Ja sit tosiaan kun tänne helmaan asti oli tehty, niin sitten täältä poimittiin silmukat ja tehtiin pidennettyä kerrosta.
Ja näin tuli tämmönen pieni hiha. Että täällähän sitä hihaa ei olekaan paljon. Ja silmukat pääteltiin nurin. Ja se oli vaikeaa päättää ne silleen löysästi nurin. Mutta tästä tuli mun mielestä tosi kiva. Mä en oo tehnyt tämmösiä pinkkejä neuleita pitkää aikaa. Ja tykkään kyllä. Aion tehdä lisää. Ja tykkäsin ihan hirveästi tämmöisestä käsinvärjätystä. Mä oon tosi vähän ostanut noita käsivärjättyjä merinoita. Niin aion kyllä ostaa toistakin. Ja tää on nyt sitten yllättävän lämmin paita, että täällä sisällä tarkenee ihan hyvin. No niin. Sitten mulla on valmistunut yksi salainen testineule. Aika paljon on valmistunut. Y, K, K, D, V, 6 asiaa. Mut sitä mä en nyt voi näyttää, koska se on salainen. Niin mä näytän sen sit, kun sen saa näyttää. No, sit mulla on kesken se räsymattopaita ja ne Breathwater Socks sukat. Räsymattopaita en ole edistänyt yhtään, koska mulla on se ongelma edelleen, että miten saan... Mä en millään pysty 500 langapätkää päättelemään, niin mun täytyy keksiä joku keino, että miten mä saan niin pääteltyä samalla, kun mä neulon. Täytyy tutkia vielä, onko vielä jotain muita vaihtoehtoja. Mä kokeilin sitä Magic Knot-juttua, mutta mä huomasin, että yksi oli jo purkautunut. Yksi solmu, ja sitten lisäksi ne solmu tuli näkyville siihen neuleen niin kuin ulkopuolelle, niin en mä semmoista halua. Niin mun täytyy... Joku kertoi jonkun vinkin, mä unohdin sen jo. Se neulen suunnittelija oli sitten jollain hevosen häntä solmuilla vissiin ne päätellyt, niin täytyy ehkä sitäkin kokeilla. Saisit jotain muuta. Mutta se on nyt vähän tauolla vielä. Sinne Breathwater Socks. Se on tosi kaunis malli. Mutta mua ei nyt inspiroi neuloa mustaa lankaa. Ja mulla on ihan hirveästi neulesuunnitelmia ja tehtävää, kuten ehkä kohta kuulette. Niin musta tuntuu, että mä ehkä puran sen alun ja teen joskus toista sen mallin. Joo. Ja puurin myös sen pannan alun, mitä olin ehtinyt tehdä ehkä ton verran. Näytinkö mä sen viime jaksossa? En. Mä en oikein tykännyt siitä, minkä näköinen siitä tuli. Ja mulla on, kuten sanottu, niin muutakin tekemistä. Niin ne nyt saa mennä. Mutta minulla on uusi aloitus. Totta kai uusi aloitus. Se on täällä. Täältä pääsee kahvilaan. Ja se on. Tadaa! Missä sitä on jumissa? Aura-lapaset. Siinä näkyy jo ensimmäinen kukaan puolikas. Eli tämä on Anna Heinon suunnittelema Aura-lapaset. Ja mä en nyt tiedä missä kohtaa tätä kättä mä oon menossa. Täällä on jo peukalokiiloja aloitettu. Mutta tämmönen tulee. Mä oon käynyt niistä pari kertaa niissä Jalovilla järjestämissä neuletapaamisissa, niin siellä Johanna ja toi... Mä en nyt muista kenenkään nimiä. Mutta se silmukka, joka on silmukka. Niina.
Niin ne sanoi, että he oli neulonut tän silloin joskus mennä vuonna. Niin oli tullut liian iso. Ja tunnetustihan jo tuolla Annalla, kässäpuodi Annalla, joka on tämän ohjeen suunnitellut, niin on tosi tiukka käsiala, niin voi olla, että, ja sitten heille saattoi olla ehkä pikkasen paksumpi lanka kuin ohjeessa, niin voi olla, että senkin takia tuli iso. Mutta minä otin varmuuden vuoksi pikkasen ohuemman langan. Se oli mun mielestä suunniteltu ja Tukubull DK:lle tämä ohje. Mutta minä otin Jalovillan terapialankaa, jota kaikki havittelevat, mutta Jalovilla onkin onneksi minun naapurikauppani, niin saan helposti hankittua. Tässä on 100 grammassa 270 metriä. Tosiaan koiran karvaa on puolet. Ja puolet on suomalaista villaa, lampavillaa. Niin tästä on niinku tämmönen mohair-tyyppinen pinta. Pörrönen. Ja tosiaan mun mielestä näissä tulee ihan kiva yhdistelmä. En halunnut kovin kontrastista lapasta. Niin valitsin nämä. En mä tiedä, tuleeko tästä iso? Ei. No ei siitä nyt tiukkakaan tuu, mutta mun mielestä ihan kiva. Ja tää tuntuu kivalta. Tää ei mun mielestä kutita, aika pehmeetä. Ja tosiaan mä teen silleen, että mä neulon 2 lapaset, koska tähän pitäisi mennä niin vähän lankaa, että riittää 2. Mä teen silleen, että toisinpäin ne värit sitten. Elikkä taustaväri on sitten liila ja kukka on punainen. Niin annan toisen parin minun ystävälleni, jonka kanssa olemme nyt vuoden tehneet sitä opinnäytetyötä ja monta kymmentä tuntia tuskailtu sen parissa, niin nämä on tämmöiset we did it -lapaset muistoksi. Ja vähän joululahja samalla. Niin tämmöiset on tulossa. Ja nyt kun mä sain tämän paidan ja miehen pipon tehtyä, niin pääsen jatkamaan näitä. Mutta aika nätti minusta tulee, vai mitä mieltä ootte? Näistä saisi vaikka mitä väriyhdistelmiä. Otetaan vähän kahvia välissä, niin jaksaa. Noin ikkäästä. Nyt mä näytän teille sen, mikä on ollut vuoden ajan minulla muhimassa. Elikkä en tiedä muistatteko, mutta tämä oli minun viime vuoden joulun aloitusneule. Ja se on Caribou Sweater Petitec Knitterin ohje. No, tämä on tehnyt täysin suomalaisesta hahtuvasta. Ja katsokaa, siellä on jo yksi hiha valmis, tai siis resori on melkein valmis. Ja olen tämmöiseen tilanteeseen jättänyt tän peijakas. Mä voin näyttää, miltä tää näyttää. Mulla on nyt tietysti tää paita täällä alla, mutta ei se haittaa, että ei ole kauhean paksu tää. Unohdin sanoa varmaan Talfingering vahvusta lankaa. Mä en muista enää, miksi mulla jäi tää kesken. Tää oli jotenkin... Tästä tuli niinku odotettua isompi. Kuten huomaatte, on kyllä tosi väliä. Mut sit toisaalta niin haittaako se? Hiha on pitkä. Niin kuin jos mä pidän käden suorana, niin se tulee tähän asti.
Mutta toisaalta sehän ihan söpö. Se on sitten lämmin ainakin. Mutta en mä nyt tätä varmaan pura. Mä oon näin pitkälle jo päässyt. Ja tästä on niinku tällainen, tästä tulee mun jouluinen paita. Ja tää on tosiaan suomalaista hahtuvaa. Olisiko Pirtin Kehräämön. Ja mulla oli jäänyt jostain vanhasta projektista tätä valkoista hahtuvaa yli. Niin mä sitten viime vuoden Tampereen kädentaidemessuilta ostin sitten tätä ruskeata. Ja tämähän passaa itse asiassa tosi hyvin. Vai mitä mieltä olette? Nyt kuvitellaan, että tää on niinku valmis. Onhan se vähän iso. Tai siis, no iso ja iso. Tää on oversize. Tossa on mun käsi. Näin paljon ylimääräistä tuolla hihassa. Ja no vaikea sanoa, kun tää on nyt kahvelilla, mutta näyttäisi siltä, että tätä vyötäröympyrystäkin aika paljon ylimääräistä. Mutta sitten toisaalta niin haittaako tuo? Tästä tulee sellainen, tästä voisi tulla semmonen, tiedätkö, jouluinen kärjytymisneule. Miltä kuulostaa? En mä nyt tätä purkaa lähde. Ja tosiaan, mä en muista, kyllä mä varmaan kerroin, mutta mä olin jo päässyt varmaan jonnekin tänne silloin ekalla kerralla. Ja kissa oli sitten ison reijän tehnyt ja jouduin sitten aloittaa ihan alusta. Ja siellä oli semmosia tämppitusilangan hahtuvan pätkiä. Niin oli pieni itku siinä, mutta sain aloitettua sen silloin heti uudestaan ja tehtyä näin pitkälle. Ja niin, sit mä varmaan totesin, joulu oli jo tullut ja mennyt. Niin, että tästähän tulee iso. En muista, että oliko se siinä ohjeessa näin iso. Kyllä se saattoi siinäkin olla vähän oversized. Mut mä ajattelin tätä nyt kuitenkin sit edistää myös. Tän vois ottaa puikoille. Mä haluaisin tän, että tää olisi niinku joulukuussa käytössä. Eikö se olisi hyvä idea? Että viimeistään joulukuussa vois käyttää tätä. Kauniin värinen ainakin se on. Ja ihanaa toi hahtuva, niin pehmeä toi suomalainen. Mulla on tuo niinku minunkin. En mene sitä lähdemme ylöspäin. Tulee Siinä oli nyt mun keskeeräiset. Niin, ei mulla ei oo nyt, kun mä ne muut aion, niin on se miehen raitapaita. Sitä mä kans jossain vaiheessa tässä edistän. Sen pannan purin, sukan alun aion purkaa. Sitten on ne lapaset, no niitä pitää tehdä 2 parit, niissä on aika paljon tekemistä. Ja sitten tämä. Mä huomasin, että mulle tulee vähän ahdistusta, jos on liian monta keskeneräistä, että en tykkää, jos on monta. En. Että mieluummin vähemmän kuin enemmän minulle. Että joskus mä olin sellainen, että mulla oli vaan 1. Mulla oli varmaan mun ekat vuodet neulojana. Nyt mä oon niinku 4 vuotta neulonut. Niin ekat vuodet taisi olla silleen, että oli vain 1. Se tuntui niinku hallitsemattomalta, jos oli enemmän. Nyt mä oon näköjään liukunut siihen, että mulla on enemmän niitä. Mä tykkään, että on niinku joka tilanteeseen vähän oma, mut liikaa. Sitten tulee sellainen tunne, että ei saa mitään aikaiseksi. Ja mä kuitenkin sit päädyn siihen, että mä alan tekemään sitä vaan yhtä. Ja ne muut jää. Kausi. Mulla on ihan sama. Niin, ja sit sulla oli vihreä panta, ja sit sulla oli ne hanskat. Ja sit... Okei, sitten neulesuunnitelmia. Mä kerron ensin neulesuunnitelmia ja sitten neulehaaveita, koska ne on eri asia. Se porcelain sweater,
muistatteko viime jaksosta, kun sanoin, että en ole saanut sitä ohjetta, niin mä sitten päätin laittaa vielä yhteen sähköpostiosoitteeseen ohjetta ja vielä Instan kautta. Niin sit mä sain vastauksen, että voi olla, että jotenkin ne sähköpostiosoitteet, mitä mä käytin, niin ne ei ole sitä kautta sitten oikein päätynyt perille, niin sain vastauksen ja sain sen ohjeenkin, että kävi hyvin. Eli se Porcelain Sweater täytyisi aloittaa, mulla on ne langatkin tuolla tietenkin odottamassa. Ja tosiaan, mutta ainoana muttana tässä on se, että siinä neulotaan kirjoneuletta tasona. Ja mä oon neulonut vain kerran kirjoneuletta tasona johonkin pienen nallen pieneen paitaan. Ja mä en pitänyt siitä. Mutta mä nyt haluan haastaa itteeni, että kokeilla uudestaan. Se onnistui kyllä siis ihan hyvin, mutta mä en vaan pitänyt siitä. Mutta mä ajattelin, että jos mä nyt tottuisin siihen vähän. Plus se on niin nätti se malli, että mä haluaisin niinku tehdä sen. Sitten tässä on semmonen ongelma, mutta mä näin Instassa tosiaan, varmaan kerroinkin silloin alun perin, niin joku oli, tai parikin ihmistä oli tehnyt ton paidan niinku neuletakiksi. Eli ne oli sinne etukappaleeseen väliin neulonut muutaman nurjan silmukan ja sitten steekannut sen auki. Mutta nyt kun se aloitetaan siis mun mielestä silleen, mä en ole kattonut sitä, tai oon mä vähän kattonut sitä, mutta silleen, kun siinä on niin kuin, tämmöiset pudotetut hihat, niin siinä neulotaan niin kuin tosiaan etukappaletta ja takakappaletta niin kuin erikseen. Niin, että mistä mä nyt tiedän, että mihin kohtaan mä sitten laitan ne, että missä kohtaan, kun se ei ole vielä tavallaan niin kuin ympyrää, että mikä on se keskikohta etukappaleesta, mutta ehkä siinä sanotaan, että nyt neulotaan etukappaletta, niin aloitankohan mä siinä kohtaa jo sitten päätän, että aha, tässä on puoliväli ja siihen teen ne. Varmaan se jotenkin sinne silleen menee. Mä en ole siis kattonut sitä ohjetta, mä oon vaan jossain YouTubessa nähnyt, kun joku on tehnyt sen paidan, itse paidan, niin siinä kuulin vähän siitä rakenteesta, niin täytyy vähän itse lukea sitä ohjetta ja järkeillä, että mihin kohtaan ne tulee, mutta siksi mä en ole ehkä myöskään aloittanut, kun se vaatii aika paljon päävaivaa, mutta ihan hyvä varmasti siitä tulee, eikä se nyt varmaan mikään vaikea ole. Sitten minun siskoni Anoppi pyysi, että mä neulon semmoisen pupun hänen tyttärelle joululahjaksi. Ja lupauduin siihen ja tosiaan se pupu, en tiedä. Mä oon esitellyt se varmaan ihan ekassa jaksossa. Se oli semmoinen pieni pupu, jolla oli semmoinen pitsimekko, minkä tein tyttärelle, niin mun tyttö oli siis ollut heillä yökylässä serkkuunsa kanssa, niin sitten hän oli nähnyt sen siirillä ja oli sitten ihastunut ja halunnut kanssa, niin semmoisen on luvannut tehdä. Ja sitten mun miehelle pitäisi tehdä sukat, koska mä ostin Jalovillalta tämmöstä pässikö tää on? Joo, pässiä. Pikkasen huono valo, mutta ehkä näette, tässä on sinistä ja oranssia tai tosta ruostetta ja vihreätä. Niin näistä tulee tosi nätit sukat. En tiedä, teinkö sitten joululahjaksi. Jos toi pipo oli vähän niin kuin isänpäivälahja, niin nämä on sitten joululahja. Kyllä mun mies nyt saa hirveästi kaikkea. Alkuvuodestakin neuloin rittarin ja nyt on toinen paita tulossa ja on pipoa ja 2 pipoa on tehnyt jo tämän syksyn aikana. Ja nyt sukat. Niin tosta pitäisi tehdä sukat miehelle. Ja mä oon kirjoittanut tänne, että lapsille tarveneuleita, pipot ja kaulurit, kysymysmerkki. Ja päätin ainakin, että 2 vanhinta lastani tarvitsee pipot.
Heke on käyttänyt mun neulomia joskus 2-3 vuotta sitten neulomia, että ne on niinku vieläkin mahtunut, mutta nyt ne alkaa olla vähän pienet, niin ajattelin, että mä teen uudet. Ja katsottiin jo tytön kanssa vähän lankaa, niin tuolta tai siis varastosta. Semmonen, mikä sopii takkiin. Löysin semmosen The Essential Beanie-ohjeen. Aion sitä testata. Se on siis semmonen rippipipo, aika hyvin istuva. Siinä saa niinku muunneltua, että haluuko ihan pelkkää suoran pipon vai 1 taitoksella vai 2 taitoksella. Ja sitten siinä saa vielä päättää, että niinku millä langan vahvuudella tekee. Ja siinä on eri kokoja. Siinä on lapsen koko ja monta aikuisen kokoa. Niin tällä ohjeella aion tehdä todennäköisesti 2-kertaisella fingeringillä, niin tulee nopeaa. Niin aion tehdä sille tytölle pipoja, varmaan pojallekin ja ehkä itsellenikin. Itselleni suunnittelin, että mä voin näyttää nyt. No itse asiassa tästä ajattelin ehkä tehdä sen pipon. Siis tästä samasta langasta. Mutta mä mietin vielä. Mä en näytä tätä vielä. Sitten mun tyttö toivoisi sellaista korkeakauluksista liiviä, slipoveria. Ja hän haluaa, että nämä sivut on kiinni ja sitten tosiaan, että se on korkeakauluksinen. Semmoista mä en ole löytänyt, mutta Petit Knitillä on ainakin 2 semmoista sileää liiviohjetta, niin mähän voi vaan tehdä sen korkeammaksi sen kauluksen. Niin katsotaan. Hänellä oli jotkut värit jo mielessä, mutta sitten hän otti sen mun tekemän novice sweaterin tuolta kaapista ja puki päälleen. Ja hän on siis 9-vuotias ja aika pienikokoinen, niin hän on sille mennyt kouluunkin ja siellä on koulukaverit ihastellut, että voisiko hänen äitinsä, Siri äiti, tehdä heillekin sitten samanlaiset, vaikka se on siis aikuisen paino, mutta nämä nykynuoret tykkää semmosista yli-isoista ja hihathan siinä on ihan pitkät, mutta tosin no se on pieni, mun mielestä joku XS-kokoinen ehkä se paita tai S, niin ei se kauhean iso siis ole, mutta tietysti toisen lapselle on vähän. Niin siitä hän sitten päätti, että hän sittenkin haluaa harmaana sen liivin, koska se harmaa sopi hänelle niin hyvin, mikä siinä vaidassakin oli. Sitten kummipojille pitäisi tehdä puput. Toinen täyttää vuoden ja toisella on ristiäiset. Mulla on 3 kummipoikaa ja sitten mähän tein sille 1 kummipojalle ristiäislahjaksi jo sen pupun. Niin ajattelin, että teen nyt näille toisillekin kummipojille. Kaikki saa sitten tänä vuonna semmoset puput. Ja en muista mikä sen pupun nimi nyt. Miksi mä en muista mitään? Mulla on täällä onneksi muistiinpanot, koska mä näytin sen mun mielestä viime jaksossa. Bunny Odile. Joo. Se oli kiva ohje. Niin varmaan teen semmoset. Joulukuu. Vähän ennen joulukuun puolta väliä pitää olla valmiita. Ja tosiaan, nyt mä näytän vielä pari lankaa. Tässä. Tämmösenkin ostin Säijevuulilta. Tämä on kans merino sukkalankaa. Sävyssä Crispy Ginger Cream. Eli tää on tämmönen joulunen sävy. Mun mielestä. Niin tästä tulisi ehkä sukat sitten itselleni. Aika herkullinen. Mä halusin tämmösen vähän joulusävyisen. Tulisi nätit sukat. Ja sen pässin mä näytinkin jo. Sitten mä näytän vielä, kun mä unohdin silloin näyttää yhdellä kertaa sen sienivärjäyksen. Niin tämä on minun itse värjäämää seiskaveikkaa sienillä. Kuten näette, niin siellä on erisävyisiä kelta-oransseja ja vähän valkostakin. Minun tyttöni keri tämän minulle. Tästä sitten voisi jotkut sukat jollekin lapselle ehkä tehdä. Sitten kahvitauko. No niin, mihin osioon me ollaan päästy tässä videossa? Kohta tunti jo pölisty.
Tässä kohtaa minun muistiinpanojani lukee, että kerro neuleseikkailusta. Kerrotaanpa sitten. Elikkä viime viikon perjantaina lähdin yksin tältä Nurmijärveltä ajamaan Turkuun päin ja ajoin. Miksi mä en nyt enää muista, mihin mä ajoin. Nauvo, Korppoo. Olisiko Korppooseen? Ja siitä lautalla mentiin Nauvoon autolautalla. Ja sitten siitä ajettiin Pärnäisiin. Turun Rengastietä, sitä saaristotietä. Ja matka kesti 3 tuntia. Mä siellä Nauvossa pysähdyin Mintun kahvilaan ja siellä oli pari meidän neulasseikkailun osallistujaa, niin siellä oltiin jonkin aikaa ja sitten lähdettiin ajaa sinne Pärnässiin, koska mä varasin melkein 4 tuntia tähän matkaan ihan vaan siksi, kun mua pelotti, että miten mä ehdin. Mutta se olikin ihan helppo, siinä ajettiin melkein pelkkää ihan suoraa tietä koko matka. Niin oli jännittävää, koska mä en ole koskaan reissannut yksin yhtään mihinkään. Mulla on aina ollut joko kaveri tai mies mukana. Niin tää oli ihan kiva, jännittävä seikkailu. Ja tosiaan sitten pysäköin auton sinne Pärnässiin. Ja sitten me lähdettiin, me kokoonnuttiin siis neulesseikkailijoiden kesken. Meitä oli 17 yhteensä. Ja lähdettiin sitten sinne Uuttööhön lautalla. Tai lossilla. Lossihan se on. Siellä meillä oli semmoinen oma kabinetti, huone varattiin. Ja oltiin kuin sillit suolassa, se oli niin ahdas ja pieni ja oli kuuma, mutta oli ihan mukavaa. Ja neulottiin, se matka kesti 5 tuntia. Ja Eijahan se on, se Säijävuulin rouva, niin justiin. Nyt tuli yhtäkkiä vaan mieleen. Eija esitteli meille hänen lankojansa. Ja saatiin hypistellä ja katsoa neulemalleja ja muuta. Ja sitten neulottiin ja juteltiin ja mä kävin siinä lossin kannellakin katsomassa ihanan näköistä pimeätä merta. Oli kylmä ja tuuli kovasti. Ja se oli jännittävää. Ja sitten me tultiin 11 aikoihin tonne Uuttöölle. Rantauduttiin ja siellä oli vastassa joku hotellin henkilökuntaan tai johonkin kuuluva mies, jolla oli mönkiä ja peräkärry ja sitten saatiin siihen laittaa meidän kassit ja käveltiin sitten siitä muutama 100 metriä sinne hotellille. Ja siellä sitten saatiin huoneet ja avaimet ja meillä oli jokaisella niinku yksi huonekaveri ja mä en ollut tietenkään toivonut mitään huonekaveria etukäteen, koska mä tulin yksin, niin sai sitten semmoisen kuin Elina oli minun huonekaveri. Ja menin nukkumaan, meni myöhään silloin perjantai-iltana. Jos laiva oli, tai lossi oli vasta 11 aikaa siinä, niin sit siitä kesti tietysti 12:30 aikoihin varmaan. 12 jälkeen vasta käytiin nukkua, tai Elina jäi vielä siihen neulomaan. Ja mä yritin sitten saada unta, kun mä tiesin, että mulla vaikuttaa tommonen nukkumattomuus aika pahasti, niin yritin käydä nukkua, mutta mä olin jotenkin niin kierroksilla siitä koko päivästä ja työviikosta ja mä olin vielä siellä Mintun kahvilassa juonut 5 aikaan kahvia, vaikka mä normaalisti juon puolen päivän aikaa viimeisen annoksen. Niin sehän vaikutti niin, että musta tuntui, että mä en nukkunut koko yönä. Ehkä aamuyöstä sain pikkasen unta, eli tosi huonoilla unilla meni. Mentiin sitten se lauantai-päivä. Ja sitten lauantaina mentiin siihen aamupalalle. Mä olin tietysti heti ekana. Mä heräsin 7 ja menin sitten siinä hetken istuskeltua niin sinne aamupalalle. Otin neuleen mukaan ja laitoin muillekin viestiä, että täällä ollaan, saa tulla. Ja sieltä alkoi pikkuhiljaa sitten porukkaa valua. En mä
Mä menin 7:15 vasta itsekin, mutta oltiin sovittu siis, että 9 tullaan kaikki, mutta kyllä osa tuli jo aikaisemmin ja siinä oli kiva syödä aamupalaa, katsella nousevaa aurinkoa siitä meren yllä ja neuloa samalla ja juoda kahvia ja se oli ihanaa. Ja mitäs muuta. Sitten me päästiin sinne paikalliseen, siellä oli semmoinen pikku K-kauppa Utöhandel, joka oli auki, ei ollut joka päivä auki ja sitten kun se oli auki, niin se oli vain pari tuntia auki. Ja käytiin siellä ja ostin tuliaisiksi sitten Korppoossa, Utössä, jossain siellä tehtyä pantua olutta ja siideriä sitten 1 pullot mulle ja miehelle tuliaisiksi. Ja sitten meillä oli se saarikierros, että me käveltiin siellä ympäri saarta. Meillä oli paikallinen opas, joka oli pikkutytöstä asti asunut siellä ja omien sanojensa mukaan 40 vuotta kertänyt ja opastanut siellä ihmisiä ihan pikkutytöstä asti. Ja käytiin majakassakin ja 2 kirkossa, että siellä oli 1 kirkko tai bönehuset, rukoushuone siellä niin kuin saarella ja sitten siellä majakassa oli vielä toinen. Ja ne oli ihan käytössäkin, mutta ihan vaan muutaman kerran vuodessa. Ihan kylmähän siellä oli. Ja saatiin kuulla jännittäviä haaksirikkotarinoita ja kaikkea, mitä siihen saareen liittyy. Ja historiaan. Ihan kiitosta Suomen historiaa kyllä. Ja tosiaan niille, jotka ei tiedä, niin Utöö siis on Suomen eteläisin ympäri vuoden asuttu saari. Et siitä niin kuin alkaa tavallaan Suomi. Se on Suomen tavallaan eteläisin tämmöinen piste. Ja Utöön ohi tai sitä Utöön väylää pitkin tulee kaikki laivat, jotka tulee Suomeen. Niin kuin vaikka Jenkeissä tai ihan mistä vaan. Niin sieltä päin niin sitä väylää kuljetaan. Sitten siellä oli, ne kertoi, että siellä on niinku mikrofoneja, jotka nauhoittaa siellä veden alla. Ja sitten, että jos ne mikrofonit havaitsee äänen, joka ei näy tutkassa, niin tiedetään, että se on sukellusvene, jota Suomella ei ole. Niin silloin tiedetään, että se on vihollisen sukellusvene. Ja siitä lähtee heti hälytys sitten. Ja siellä oli tosiaan armeijan tukikohtaa myös, vaikka sieltä on niinku armeija on lähtenyt 2004 vai 2005. Mutta sitten siellä on niinku armeijan tukikohtaa vielä ja kiellettyjä alueita tavallaan. Ja tosiaan sitten se majakka on ihan ympäri vuoden käytössä. Niin, siis on käytössä oleva majakka ja se on niinku liikenneviraston ihan virallinen. Ja mun mielestä se oli Suomen ensimmäinen majakka. Mutta siihen aikaan se oli vähän erinäköinen ja se on kerran jo tuhoutunut ja siihen on rakennettu sitten uusi tilalle. Mutta tosi mielenkiintoista historiaa ja sitten kun siellä oli niin kylmä. Oli niin kylmä, kun oltiin siellä kierroksella, että mä vaan mietin, että kun kuunneltiin niitä haaksirikko ja muita tarinoita, että vitsi kun putoisi tuonne mereen, niin minä kestäisi siellä minuuttiakaan. Ja jotkut on ollut sitten useita tunteja ja sinnehän tuotiin sitten, kun se Estonia upposi siihen Utöön lähelle, niin Utööstä sitten, tai niitä tuotiin Utöölle niitä pelastuneita. Ja ruumiita myös. Siellä oli sitten väliaikainen ruumishuonekin näistä Estonian uhreista. Mutta joo, tosi mielenkiintoista historiaa ja saatiin kuulla just siitä, että he niinku käyttää sitä, heillä on joku suodatusjärjestelmä, niin he käyttää sitä Itämeren vettä juomavetenä. Ja se on tosi kallista, oliko se joku 12 € litrat kuutio. Ja sitten tänä vuonna ne on joutunut maksaa sen 2 kertaa, eli se on niinku 24 € kuutiolta. Sitten itse miettii, niinku, oma vesi ei ole täällä mantereella. Siis toihan on moninkertainen hinta. Niin sitten kun siellä kävi suihkussa tai muuta, niin ei todellakaan tehnyt mieli lotrata, että se on niin kallista se vesi siellä. Niin. Ja sitten just kertoivat siitä, miten sitten yläkoululaiset joutuu mennä niin kuin Korppooseen ja olla siellä sit viikot ja tulla viikonlopuksi kotiin ja niin kuin jotain tämmöistä. Et monet asiat, mitkä meille on itsestäänselvyyksiä, niin sitten saarelaisille ei.
Niin että meillä on ihan luksusta tää elämä täällä. Niin siltä se tuntuu vähän. Mutta silleen se oli tosi virkistävää jotenkin nähdä semmoista peruselämää ja kuulla niiden ihmisten tarinoita ja siitä avuliaisuudesta ja vieraanvaraisuudesta, että ne on sieltä pelastanut amerikkalaisia merikapteeneita ja jouluaattona hirveässä hangessa tarponut sinne nostamaan niitä tajuttomia miehiä vedestä ja omaan kotiin ottanut niitä lämmittelee ja muuta. Niin, joo, on meillä helppoa täällä. No saarikierroksen jälkeen meillä oli sitten semmonen lounas. Yksi tämän matkan järjestäjistä, niin hänen tätinsä asuu siellä. Niin hänen tätinsä ja hänen tätin mies niin kuin sitten, ne oli tehnyt meille siis oikein siikasoppaa, itse pyydettyä. Sitten oli Ahvenanmaan pannukakkua ja itse tehty aronia, hilloa ja mitäs vielä? Niin, ja itse tehtyä saaristolaisleipää, niin oli kyllä ihan 5/5. Niin hyvää. Ja maistoi kuule, kun oli ollut pitkään ulkona siellä tuulessa, niin semmoinen lämmin kalakeitto alusta asti itse tehty. Niin oli kyllä niin lämmittävää. Ja siinä neulottiin sitten, me oltiin semmoisessa tai semmoisessa vanhassa asevarastossa. Se oli valjastettu tämmöiseen kyläläisten käyttöön. Niin siellä syötiin ja pitkän pöydän ääressä. Ja mä olin siinä kohtaa niin väsynyt, että mun oli pakko sitten lähteä huoneeseen sinne hotellille, joka sekin oli vanha kasarmirakennus. Ja mä nukuin ihan oikeasti päikkärit, tai horrostin 45 minuuttia. Ja vasta illalliselle palasin muiden seuraan, että mä olin niin väsynyt siitä edeltävästä yöstä, mitä en nukkunut. Mutta ei se haitannut. Sitten meillä oli 6:30 sit siellä hotellilla sitten semmoinen päivällinen ja à la carte ravintolassa oltiin saatu etukäteen jo aamulla tilata meidän annokset. Mä tilasin lohta ja sekin oli ihan itse tai sieltä paikallista. Ja kasviksia oli siinä ja perunaa. Se oli hyvää ja sitten meillä oli vielä sauna ja kävin meressä uimassa 3 kertaa ja oli kylmää. Oliko 7 vai 8 asteista. Mutta teki hyvää ja tuli vähän sellainen olo, että pitäisikö aloittaa avantouinti. Minun isosisko on kova avantouimari, niin jotenkin innostuin, että se oli niin virkistävää. Eikä se ollut ollenkaan vaikeeta. Mä oon joskus lapsena viimeksi käynyt avannossa, niin jotenkin olin ajatellut, että se on kauheata, mutta ei se ollutkaan. Kylmää kahvia. Ja saunan jälkeen olin niin väsynyt, että menin nukkumaan. Ja se yö menikin vähän paremmin. Sitten sunnuntai-aamuna taas minä olin ensimmäisenä pystyssä ja siellä aamuvalalla neulottiin ja katsottiin ihana aurinkoinen aamu siellä meren yllä. Ja sitten käytiin siellä vähän kävelyllä siellä saarella. Taas oli ihan erilaista niin kuin aurinkoisella säällä kävellä, kun oli ollut vaan sellaista pilvistä, tosi pilvistä ja synkkää ne, tai se lauantai-päivä oli. Niin. Ja sitten lossi lähti 12 aikaa. Tai meillä oli nyt sellainen kapteeni siinä, että kun on yleinen ohjeistus, että pitää olla 10 minuuttia ennen lossin lähtöä paikalla, niin tää oli sitten sellainen, että tää sitten lähti sit myös 10 minuuttia etukäteen. Mutta se oli hyvä, se ajoi tosi kovaa ja päästiin 4 tunnissa, vähän yli 4 tunnissa perille. Lossilla taas neulottiin ja syötiin vähän lounasta ja taas katseltiin lankoja ja olin kyllä siinä vaiheessa jo ihan väsynyt, en kauheasti jaksanut puhua ja sitten tekikin hyvää, kun pääsi sinne satamaan Värnäisiin, niin siitä kuitenkin matka vielä kotiin kesti 3 tuntia, niin oli ihanaa vaan olla hiljaa. Ja oli muuten ruuhkaa takaisinpäin. Tietysti kaikki tuli samaan aikaan sieltä, niin Turkuun tai siinä kun lähtisi Turkuun, niin siihen asti oli kyllä ruuhkaa, että tosi hidasta se matkan teko, mutta sitten motorille kun pääsi.
Ja se oli hyvä sinne päin mentäessä. Mä kuuntelin jotain rauhoittavaa musiikkia, mutta sitten taas kotiin päin mentäessä oli pilkkopimeetä. Niin oli pakko laittaa jotain jännitystarinoita Spotifysta ja kuunnella niitä, että mä niin pysyisin valppaana, kun se on niin, mun mielestä pimeällä on ihan kauhea ajaa. Ja oli muuten talvirajoitus vaihtunut sitten ja kelloakin siirretty siinä viikonlopun aikana, niin oli sitten ihan hyvä pysytellä hereillä. Ja kotiin kun tulin, niin oli ihana mennä sitten saunaan miehen kanssa ja oli ne tuliaisolut sitten mukana ja kerroin hänelle uutta tarinoita, niin hän jo innostui, että pitäisi sinne lähteä ja haluaisi varmaan asuakin siellä. Ja kun kerroin, että siellä oli vuokrattavana joku talo, niin hän oli, että miksi et kysynyt hintaa? Ja häntä kiinnostaisi just joku bisnes, kun hän kuuli, että se hotelli on myynnissä, niin just joku tällainen majatalon majoitusbisnes niin kiinnostaisi häntä tosi paljon. Ja hän olisi kyllä eittämättä tosi hyvä siinä hommassa. Mutta siinä oli nyt uutta tarinoita, mutta summa summarum, niin voisin sanoa, että oli tosi kiva reissu. Hei, mieheni astui huoneeseen. Mutta mä oon ollut siis tämän viikon aivan älyttömän väsynyt. Mä en tiedä johtuuko se siitä reissusta, koska maanantai oli töissä ihan ok energia. Tiistai aamuna mä heräsin silleen, että mun naama on ihan turvonnut. Silmäaluset ihan ihottumassa, punaiset. Näytti ihan allergiselta reaktiolta. En tiedä oliko. Ainakin lääkärin mielestä oli, kun näytin työkaverille. Eikä varmaan liittynyt tähän mitenkään, mutta siis on ollut tosi väsynyt, kun on nyt herännyt joka aamu, niin keskiviikon vielä väsyneempi. Ja torstai ja perjantai. No, mulla oli lapsi sitten kuumeessa, niin olin lapsen kanssa kotona torstain ja perjantain. Ja se teki ihan hyvää, koska mä en tiedä, sit yrittikö mullekin joku tauti tulla taas, mutta todella väsynyt. Nyt alkaa pikkuhiljaa päästä ehkä elämänkirjoihin. Tosin tuo pimeys ei nyt yhtään auta. On keskipäivä ja täällä on ihan älyttömän pimeetä. Okei. Niin, ja vielä seikkailusta sen verran, että voisin osallistua vielä toisenkin kerran, että oli sen verran mukavaa ja kaikki oli tosi mukavia ihmisiä ja oli kiva, kun pystyi neuloa ihan missä vaan, että vaikka olisin saunaan ottanut, niin kukaan ei olisi ihmetellyt. Teettekö sen tunteen? Viimeinen osio. Tämä on kestänyt tämä video jo kauan, mutta kestäkää vielä hetken. Kerron teille minun neulehaaveistani itselleni. Meille tuli siellä seikkailulla puhetta siitä, että neulotteko itselleni vai muille? Niin minä huomasin, että minä neulon kyllä enemmän muille kuin itselleni. Ja sitten mä tykkään siis antaa niitä, mutta samaan aikaan mua harmittaa, kun mulla ei itselläni ole mitään kivaa puettavaa ja kivoja neuleita, niin siksi minä nyt ajattelin alkaa pikkuhiljaa panostamaan tähän. Ja yksi neulehaave on tämmönen Helen Stewartin Mermaid Shell Socks. Tuossa on tommonen simpukkakuvio fingering vahvuisesta langasta ja tämän ajattelin tehdä ehkä joko tästä tai sitten tästä. Mulla ei ole yhtään ohuita sukkia, uskokaa tai älkää. Sitten mä mietin, no tää nyt ei välttämättä, mutta mä oon tätäkin vähän haaveillut. Eli Petite Knitin Balloon Jacket. Toi on kiva tommonen kärjytymisneule. Siihen menee vaan ihan sikana lankaa. Sitten on tämmönen kuin Be My Tulip Top Camille Koolta. Toi on tietysti vähän kesäinen, että voi olla, että siirrän kesempään. Ja sitten samalta suunnittelijalta myös tämmönen kuin Up in the Clouds. Tästä kuvasta nyt ei kauhean hyvin näe, mutta tossa on tuommoista pitsiä noissa hihoissa.
mohairista tehty. Sitten tämmönen kuin Thea Westerbyltä, tämmönen kuin Westerby Crea numero 20. Neuletakki. Vitsineuletakki. Siinäkin on mohairia. Siinä on myös kashmiria. Sitten tämmönen The Slouch Sock Set. Tässä on niinku useampi. Se on Summerleeltä, mutta tämmönen malli. Fingering-vahvuisesta langasta. Varmaan joku varastolanka mulla kävis. Sitten aunisukat. Maria Kostamovaaralta. Tää nyt melkein kaikki on tehnytkin. Minä en oo tehnyt, mutta se on hirveän nätti. Ja sitten tänä aamuna näin, että Knitting for Oliveilta oli tullut sellainen päivitys, että Palestiinan ja Israelin lapsille avustusta, että jos nyt tänä viikonloppuna ostaa jonkun heidän ohjeensa, niin, tai kaikki tänä viikonloppuna myydyt ohjeet, niin niistä tuotot tuplana annetaan sitten näiden lasten hyväksi UNICEFille. Niin minäkin menin sitten heräteostoksena ostamaan ja tukemaan. Ostin tämmöisen Holly Sweater -ohjeen, niin ajattelin, että jos tää olisi mun semmonen joulupaita, että vaikka mulla on tää poropaita, mutta sitä mä voisin käyttää jo joulukuun alusta, niin tää olisi sit ihan sellainen niin kuin jouluaattona puettava, enemmän semmonen joulupaita. Näin, siinä on nyt kaikki suunnitelmat. Nyt pitäisi vaan alkaa hommia, eli lapaset valmiiksi. Niistä mä en nyt tiedä mikä niiden deadline. Ajattelin ehkä tämän marraskuun aikana tehdä. Sitten tää Caribou-paita. Tämänkin ajattelin tehdä nyt marraskuussa, että mä saan sen heti joulukuussa käyttöön. Sitten ne sukat miehelle, niillä ei ole kiire ehkä jouluksi. Sitten se pupu jouluksi ja sitten ne 2 pupua ennen joulukuun puolta väliä. Tyyli 9. joulukuuta. Tytölle pipo. No mä ajattelin, että mä alan siitä semmosen matka kautta telkkarineuleen, niin se valmistuu tässä välissä. Ja pojalle kanssa varmaankin. Ja näitä muita mä sit kattelen, että mitä mä aloittelen. Niin, no se holipaita ainakin mä haluan tehdä jouluksi. Ja jos mä ehin, niin sit sitä porcelain sweateria. Nyt on ihan auki suunnitelmat vielä. Hei, yksi unohtu. Minä innostuin, siis mä oon tallentanut jo viime vuonna mun mielestä. Instaan mä aina tallennan tänne, kun mä näen jollain kauniita neuleita, että jos innostun, että haluan itsekin tehdä. Siis täällä on niin paljon kaikkea, mitä pitäisi päästä tekemään ja ei ole aikaa kaikkea tehdä, niin se on harmittavaa. Mut sitten voisinhan mä rajata niinkin, että en mä tee kummilapsille mitään, että voisihan niille jotkut ihan lahjat ostaa, niin kuin kaikki muutkin tekee. Mutta sitten mä jotenkin ajattelen, että se on niin arvokasta jotenkin antaa semmoinen oma tekemä, tiettekö? Niin sit mä kuitenkin usein päädyn tekemään. Joululahjoja en nyt ajatellut tänä vuonna tehdä kellekään, koska ei ole resursseja. Se olisi pitänyt aloittaa jo aikaisemmin ja mä neuloin viime vuonna joululahjoja tosi paljon, jos ehkä muistatte. Niin nyt tänä vuonna en. Ehkä sitten taas ensi vuonna. Mutta tänä vuonna on ollut hirveästi näitä vauvalahjoja ja sitten oli siskon 40-lahja ja tälleen, että on tullut paljon neulottua tänäkin vuonna niin kuin ihmisille. Oi, tossa olisi niin kauniit. Oi. Joulusukat. Mutta toi ei ollut se, mikä mun piti näyttää. Mutta tämäkin on joulusukkaohje. Nimittäin, nyt mä en löydä sitä. Malttakaas hetki. Tämä on semmoiselta suunnittelijat, joka tekee näitä tämmöisiä vähän niin kuin joulukalenterisukkia. Hän on tehnyt ainakin 2 erilaiset. Niin tämmöiset ajattelin tehdä. Tää ei ole siis mikään tämän vuoden malli. Ja tää on ihan myynnissä Ravelryssä tää ohje. Oh no, mä en löydä sitä. Mut
tämmöiset mä ajattelin tehdä joka tapauksessa. Eli silleen, että se voi tehdä niinku silleen adventtisukkina tai sitten silleen, että joka päivä joulukuussa neuloo vähän sen. Ai, nyt mä löysin. Se oli vaan. Tää on vähän ehkä huono kuva tai siinä ei näy niin. Se ei ole niin keskeisesti siinä. Tämmösiä. Natalie Sheldonin. Tää on muuten ihana kuva tämmöiseltä Insta-käyttäjältä kuin kutimia ja kursimuksia. Niin Natalie Sheldonin adventtisukkaohjeet. Hän on näköjään neulonut useampana vuonna nää jo, että hän on laittanut sitten ihanasti tolleen niin kuin seinälle koristeeksi. Mutta mulle ei nyt ole yhtäkään paria, niin ajattelin, että neuloisin. Jäämälangoistahan toi tehdään ja silleen, että käsittääkseni aina yksi pätkä päivässä. Niin tämän ajattelin aloittaa sitten 1. joulukuuta. Että on sitten niinku joulukalenteri, koska mä en ole ostanut joulukalenteria, lankajoulukalenteria, niin tää on sitten mun joulukalenteri, että mä neulon joka päivä pienen pätkän joulusukkia. Eikö oo hyvä idea? Tietenkään tää ei ole mikään uusi idea, mutta minulle on. Minä en ole koskaan neulonut tämmösiä. No tossa se näkyy vähän paremmin. Tän voi tehdä minkä värisenä vaan. Täytyypä kaivaa fingerin vahvuisesta langosta, niin täytyy kaivaa jo pikkuhiljaa lokerosta. Niin sitten 1. joulukuuta aloitan. Mut nyt mä oon puhunut niin kauan, että mä päästän teidät jatkamaan muita hommia. Hyvää marraskuuta kaikille. Moikka!